No hei, hei vaan. Minä ajattelin tänään kertoa teille, kun kävin tuolla Vivoanissa. Joku bloggari oli kertonut, että sieltä saisi 3 eurolla 60 kevätrullaa, mutta sitten minä menin ja etsin, niin löysin vain 6 kevätrullaa 3 eurolla. Mutta siellä oli sellainen eräs juttu, joka kiinnitti minun huomioni oikein kovasti ja sitten ajattelin sen ostaa. Homma on siis tällainen Tao Kae Noi Crispy Seaweed snaksi. Mä oon aikaisemmin syönyt näitä ihan normimakusina, siis niin kuin merilevämakusina, mutta sitten tää kiinnitti mun huomioni erityisesti, koska tämä on pizza flavor. Niin kukapa ei pizzasta tykkäisi, minä ainakin tykkään. Niin ajattelin kokeilla tällaista. Tää sisältää sitä merilevää, palmuöljyä, sokeria, parmesaani, juustojauhetta tai mitä jauhetta, suolaa ja sitten jotain mausteita, soijakastiketta, en tiedä, jotain lisäaineita, EKD ja väriaineita. Tosiaan olen aikaisemmin syönyt näitä ihan normimakusina, mutta ja niistä mä tykkäsinkin. Ne maistuu vähän sellaiselta kalaisalta. En sitten tiedä, mutta sellaisia kivoja, no ihan hyvänmakuisia sellaisia snackseja, mitä ei tee mieli syödä ihan liikaa, mutta kuitenkin jonkun verran. Mutta avataan ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Siinä on toinen helppo avata systeemi. Ja sitten tässä on sellainen, että voi sulkea ilman tiiviisti uudestaan. Näin, nyt se on auki. Haistetaan. Haisee ihan siltä samalta, mitä oli silloin, mitä mä oon aikaisemminkin syönyt. Ajattelin, sekoitan vähän, jos siellä pohjalla on niitä. Jos siellä pohjalla on niitä makuja. Mutta se on hyvin lievä juustoinen tuoksu. Mutta oikeastaan ei se sitten kauheasti multa haita. Jos tietää, että merilevä tuoksuu, niin sellaista. Nää on tällaisina suikaleina. Tuollainen sensurointipalkki. Suikaleina. Nää on tosiaan, kuten nimi sanoo, nää on crispy, eli aika sellaisia rapeita. Nää napsahtaa tosi helposti poikki. Luultavasti uppopaistettu dipattu kiehuvaan öljyyn. Ei tää mitenkään erityiseltä haise. Mutta näyttää vihreältä. Minä maistan nyt. Alkuun tuli sellainen ehkä hyvin pieni juustomainen häivähdys. Mut sit se meni ohi ja nyt se maistuu vaan merilevältä. Nyt maistuu oregano tosi vahvasti. Se oli ensimmäinen pala oli jotenkin tosi laimea. Mut oregano. Tässä on mausteina oli siis sipulia, valkosipulia ja oreganoa. Mut se oregano just äskeisessä palassa oli tosi tiukka. Tää taas ei maistu. Maistuu suolaiselta.
ja merilevältä. Tässä kannessa on kuva pizzasta, tai siis tässä niinku pakkauksessa. Ja siinä pakkauksessa on vähän heikosti näkyy. Mutta siinä on mun herkkua pizzan päällä herkkusieniä. Sitten siinä on ilmeisesti tomaattia, paprikaa, juustoa ja sitten jotain. Oisko kinkkua. Mut sitten yksi asia, mitä mä en käsitä, niin on tos niinku siihen reunaan, pizzan reunaan, joka on yleensä se niinku paksu ja sellainen kiva. Niin tässä siihen reunaan on leivottu nakkeja. Siis nakkeja menee reunassa. Näkyy. Mut siis tos noin nakkireuna. En oo koskaan nakkireunaista pizzaa syönyt. Erikoista. Joo. Mutta tähän kiinnitti mun huomioon. Ajattelin jakaa teidän kanssa. Maistetaan vielä yksi, jos se maistuisi pizzalta. En mä kyllä näistä saa pizzaa yhtään irti. Suolaa, merilevää, ehkä häivähdys sellaista pientä juustoista, mutta ehkä se on sit vaan epätasaisesti levittynyt, mutta Tosiaan Hämeentien Viivaanista ostin, maksoi huikeat 2 €. Tällainen pussillinen. Tässä on 40 grammaa, mutta nämä on sellaisia just, ettei voi kauhean hirveästi syödä kerralla. Ja näistä kyllä riittää. Mä oon ostanut sellaisen tuplapaketin joskus, niin siitä riitti 2 viikoksi muistaakseni. Niin normimakuisia. Joo, eipä mulla halusin jakaa teille pizzan makuiset merilevä herkut. Hyvää päivänjatkoa. Hei!